Terve! Usein vaatehuoneissa on vain tylsä kattovalaistus. LED-valaistus sopii hyvin vaatekaappiin. Näytämme. Kaksipuolinen teippi, LED-valaisin. Kiinnitetään magneeteilla, ei mitään johtoja. Ja sytytä. Voila! Jos vaatehuoneessa on ikkuna, voit yhdistää 3 tämmöistä ritilälamppua ja pistää ne ikkunalaudalle. Sitten tulee tosi hieno. Ja tässä erittäin hyvä vinkki. Muistakaa käyttää LED-lampujen liikeanturipumppua. Nyt vaatekaappi on valmis. Jos haluat lisää vinkkejä, käy katsomassa muita jaksoja tästä samasta sarjasta. Nähdään!